Morjesta kaikille, se on Korreli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Dead by Daylight-aiheista videota. Ja tällä kertaa pelataan 2-8 pelimoodia, joka on siis uusi pelimoodi Dead by Daylightissa. Se on ehkä väliaikainen, mutta who knows, ehkä se tulee joskus takaisin. Ja mä ajattelin pelata tämän ensimmäisen pelin Hillbillillä, joka antaa siis surveihin export-statuksen, kun menee sahalaan niiden vierestä. Se on 10 metriä etäisyydellä minusta. Tai niin kauan, kun se oikeastaan chainsaw-spintti on loppunut. Ja tässä on killerillä kaikkia muitakin mielenkiintoisia, no, mä en tiedä, onko se mitenkään erityisen mielenkiintoisia, mutta abilityjä ja bonuksia kavereille ja tämmösiä. Sama pätee surveihin. Surveille on omat klassinsa. Ja mun mielestä tää on ollut yllättävän hauska moodi. Ainakin killerin näkökulmasta. Surviakin olen pelannut kyllä. Mutta killeri on huomattavasti hauskempaa, valitettavasti pelin löytämisen ajat ovat huomattavasti pidempiä. Ja siis oikeasti huomattavasti pidempiä. Ja valitettavasti mä en oikeasti osaa pelata hillbillillä, mutta mä haluan kuvata videon hillbilli-gameplaystä silti. Että saadaan vähän erilaisuutta näihin killereihin. Vaihtelua. Mutta se on vaan tässä ensimmäisessä matsissa, missä käytän hillbilliä. Joo, kyllä. Mennään vaan. Nää ei todellakaan sovi hyvin yhteen, nää killerit. Mun mielestä reitti ja toi hillbilli on parhaat. Sovii parhaiten yhteen, minun mielestäni. Minä itse tykkään siis pelata reitillä. Oho, melkein osin. Nyt ihan. Älä tee sitä! Tulla! Oi, nelkeenos! Tää on tällaista tähläilyä, kun ne tosiaan että killeri osaa ja Mä en usko, että toi nursen blinkki aiheuttaa instakaatumista, vaikka tää on kaikki eksposi. No ei mitään chanssiä. No joo, ei ne, eikö. Mitä otetaan M1 rehellisesti vaan. Sä tekisit noin. I don't understand. Mä en tiedä. Ehkä mä patrollaan varata kineen ja se on parempi vaihtoehto meikäläiselle. Vittu, täällä on toi klassi, mikä pääsee juoksen nopeasti. Ja sinä juokset minua päin. Ja mä nyt yritän ottaa sut kiinni. Pääsi juoksi suoraan naamaan. Tossa on se meki, mutta ja tälle laitetaan häkkiin sitten. Tässä lähetetään niin kuin tosiaan häkkiin. Tässä ei laiteta koukkuun surveja. Katsotaas täältä, onks täällä porukka. Se regressaa edelleen. Oh man. Mä olen siis oikeesti ihan käsi hiilpilin kanssa. Mä en oo pelannut pitkään aikoin ihan kunnolla täällä killerillä. Ei usko, että mä käännyn tosta. No, oh well. Sen siitä saa yrittää pallat tästä sunia, ai, luulen. Joo, en taida yrittää. Mikäs sun plääni oli? Okei, hyvin tuhlattu se. Speed boosti. Täällä on vieläkin joku sen ylhäällä mun mielestä, eikö se ookin? Ei, kun käviks joku potkaseen sitä? Käviks tää? Eikö nurussa kävi potkaseen sitä? Oi? Moi! Moi moi! Ai sä tuut tielle, no? Ai, ollaanpa sitä sitten rohkeita, joo! Kyllä sitä uskalletaan tätä killeriä vastaan tolleen pelaa. Otappas toi tosta. Hyvää työtä, Nurse. Mä odotinkin sua, että sä tulisit tekemään tän, koska mä en todennäköisesti saa tätä kiinni. Mä yritän ajaa näitä vaan keneiltä pois mahdollisimman paljon, minkä nyt tästä Chaseiltä kerkee.
Ai. Se oli hyvin. Mä oon tehnyt 3 geneä jo. Jaiks! Ja meillä on yllättävän vähän koukki. Aa, se juoksi oikeesti eteen yllättävän vähän koukkia. En mä ajatellut, että juoksi se eteen. Ihan rehellisesti sanoen. Se pitäis olla se, että tää jatkaa sahaamista, kun rikkoo palletin tupihonesta. Mun mielestä se olisi hyvä lisä ollut tähän. Sä oot vähän kuseessa. Linnulla on kyllä vähän mekin. Ai, sä lähdet karkuun. No, sä voit ottaa sen kiinni, sulla on se. Mä menen kattoo näitä genejä, kun niitä täytyy patrollata, varsinkin mun. Oi, harrassa palletta. Oi, kiitos! Ei täällä ollutkaan ketään keskeneen, ne oli vaan vissiin ihan alamassa. Harmillista. En toivon, että olisi ollut. Ettehän te piilottele tai mitään? Mun pitäis saada joku kohta pois hengiltä, ai. Ja saada hengiltä joku. Reosit sinne. Se kelpaa ihan hyvin. Mä potkasin tätä generaattoria. Otan ton kiinnostunut yhden. Mä en sykytä. Yrittää kusettaa meikäläistä vaan. Mä otan palle, pidetään ainakin pois jos sen muuta ja palaan generaattorille. Tos. Oo, kusetinko vähän sen teikäläistä? Ja sai sen tehdä, ei saanut. Never mind. Mä luulin, että sai tehtyä sen jo. Vaan kävi sinne generaattorilla. Mä nyt potkasin tätä uudelleen. Tää kääntyy. Kääntyy vähän huonosti tuon hetken jälkeen. Alun jälkeen. Ah, täällä on porukkaa. Vittu! Te olis olistunut reitillä paljon paremmin, jos sun reitti. Moi. Mitä luulet, että mä... Vedän oikein rauhansa väärä, mä otan nää palletit vaan pois täältä. Täällä on joku lähellä. Ajankin oli piilossa tai jotain, ne menee ehkä hejalaamaan. Vittu tää on hankava. Se oli tulossa takaisin kuitenkin. Hyvä tietää. Sä haluut sen generaattori. Ei vittu toi, mä olin ihan varma toi osuu. Mä olin väärässä. Well. Mennään kattoon ton generaattorin. Tossa on scratch markki edellä. Mä kuulen nyt ketään, mutta täytyy mennä katsomaan säkistä, onko se palannut sinne jo. Ei oo palannut. Ei, ne teki tuolta kenen, no ei sille voi mitään. It is what it is. Tuolla on survi. Yksi survi. Mä voit olla piilossa siinä. Oho, vittu se osuu oikeesti tohon, mä en oikeesti tajunnut sille. Näitä palletteja on oikeesti ihan laitun määrä täällä. Get the rig, mate. No ei tollaista distansseja voi antaa, haloo. Mä en päästä sua sinne vitussa. Mun vitullakaan päästä sua sinne. Käytännössä säkin palletti, jos ei semmonen oo. Häh? Joo. Se on tossa geneen takana vai? Okay.
mitä ihmettä? Mä en nyt ihan oikeesti tajua. Saattaa päästä hatchista, jos tuotta puhutaan. Vai hyppäskö sinne jo? Ei, se on tuolla. Ah, sä oikeesti näin. Jos sun kaveri ei oo siellä, niin sä et pääse ulos. Mä pelaan varmaan päälle. No, ei siinä oikein sahalle mitään valua ei saanut, mutta... Ei sille voi mitään. Mä en saa käyttää sahaa, ja that's it. Muutama pari osumaa siinä tästä tullut. Ei toi... Ei toi toi... Toi toi... Nurse ja Hilpinin kompo välttämättä kahden kummonen. Sä mä mietin niitten bonuksia, mitä ne antaa toisilleen. Tai siis kun... No ei toi oikein, kun... No niinku mä sanoin tuossa aikaisemmin, että Nurse ei vissiin taida saada oletettavasti siihen sen blinkkiin sitä exposedia. Tai sitä niinku efektiä. Tai ehkä. Eli jos Hilpille tulee sahalla survin vierestä ja Nurse lyö esimerkiksi sitä, niin se ei välttämättä mene kyllä instana downiin. Mutta että saataisiin erilaisuutta, niin kuin sanoin näihin matseihin, niin päätin pelata Hilpillillä kokeilla. Ja se oli aivan kauheaa. Tää killeri ei tuu menemään mulle jatkoon pitkään aikaa. Mä en jaksa tätä pelata edes oikeastaan perkkien kanssa. Ei todellakaan me jatkoon. Se on, toi saha on hauska, kyllä, mutta toi on vähän nihkeetä toi pelaaminen. Ja varsinkin tässä pelimoodissa, kun sä et voi kaataa sahalla kerrasta, niin se tuntuu, että niinku sua on oikeesti nerfattu. Eli ei sulle tuu sitten joku semmonen niinku killeri hyvä kaveri. Niin kuin mä sanoin esimerkiksi, että Wraithi on Hilpilin kanssa ihan jees, kun se saattaa oikeasti yllättää sen survin. Ja sitten se onkin exposeerisilla ja sitten Wraithi on siinä vieressä, oh shit. Joo, semmoista tilanteessa. Ja molemmat menee muutenkin nopeasti, tuo Wraithi ja toi Hilpili. Niin se on ihan hyvä. Hyvä kompo minun mielestäni. Mut joo, niinku tässä näkyy, niin Nursella on vähän kaiken näköistä. Mä en nyt noita ala kaikkia lukemaan tosta, mutta kannattaa itse tsiikata ne. Tuossa on gain an additional blink while within 60 meters of your teammate. This additional blink is lost when out of range. Ah, okei, okay, se on tomman. Mut joo, mä oon yllättynyt, että me saatiin yhtään tappua. Ja me saatiin 3 tappua. Okei, ei kai siinä. Mennään sitten kokeilemaan seuraavaa matsia. No niin, kokeillaan seuraavaksi sitten survivoria. Ja niin kuin näkyy, niin survivoreilla on klasseja. Tuossa näkyy numerolla, että monta klassia on valittuna tällä hetkellä. Tässä on klassi Escapist. Mä en saa sitä. Mä olisin halunnut pelata sillä. Mä en valitettavasti saa sitä. En pysty näyttämään skillejä edes, mitä sillä on. Sitten täällä on Guide ja Medic ja Scoutti. Mä oon Scoutilla pelannut, mä en nyt ehkä haluaisi sitä ottaa. Mutta tää on... Tossa näkyy noin teamskillit, mä en nyt ala lukemaan sen enempää. Mut mä luulen, että mä voisin ottaa tän Medicin. Ihan muuten vaan, koska mä voin Escapistia ottaa. Mä oisin mielelläni oikeesti ottanut sen. Koska mä tykkään luupata, mutta nyt ei sit vissiin luupata. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Toivotaan nyt sitten, että nämä kaverit, ketkä on valinneet tuon, niin osaa luupata. Siis kun ne näkee kuitenkin palletit ja ne antaa kavereille myös sprint burstin hetkeksi ja noi escapeista. Ja sitten siinä oli se, että sä menet 3% nopeammin, kun sä oot injured, eli vahingoittunut, mut... Ei kai siinä. Katsotaan, mitä tästä tulee. Ja tuleeko tästä yhtään mitä? Täysin randomeita pelaajia. Mä haluun nähdä kaikki palletut. Ei trapperia. Please. Ottakaa Chase. Nurse, anna joku ääni. Se on trapperi. Voi vittu, saatana perkele helvetti. Juu, mene sinne vaan. Mä avaan sen trapin. Et vitussa nähny mua. Ah, Huntress. Okay. Laitu tohon Anasan.
Okei, killer näkee meidän aura. Mä en kyllä nyt... Mä kyllä nyt oikeesti haluais tota... Holy moly. Mä en halua... Sä toi näkee mun aurani kauan. Miks sä näet niin pitkän aikaa se? Oh man. Vittu mä juoksen tota päin. Vedäppä sä mykkösen. Hyvä! Hyvä trapperi! Pysy siellä. Taas, niinku, kuuluuks tää tähän... Tähän... Hahmon niinku... Bonuksiin, mä en tiedä. Mä en oikeesti... Tuleeks toi killerista vai mistä toi tulee? Oh well. Loppuks vaan kirveet? Se on aika... Se loppu kirveet! Ja se saa mun mielestä nopeamman speedin, kun se on kirveet loppuun. Tässä ei varmaan ole se. Jos trapperi tulee tänne, niin mä oon kusessa. Ei se loppunut ees kirveet! Ei se loppunut ees kirveet! Vaan hakiks se lisää niitä? Mä oon esitty. Ainut on vähän pihalla. Mikä toi oli toi, että... Tulee toi punainen. Mun mielestä toi on se, että mun aura näkyy kai. Mutta... Ei kai se se oo. Mun mielestä punainen tarkoittaa aina nerppiä. Tai debuffia. No se meni ihan hyvin. Musta tuntuu, että tää Hunterissa saattaa olla mulle vihainen, joten... Mua pelottaa oikeesti trapperia vastaan pelata. Mä ite laitan trapit meinaan niin outoihin paikkoihin, että survitte varmasti tajua missä ne on. Ne jahtaa tota tuolla. Ja mä otan hatkat. Meikäläinen on hiileri, mutta ei meikäläistä apua. Voitko liikkua? Kiitos. Please, taskulamppu. Mä en tiedä, mitä mä sillä teen, mutta taskulamppu. No, tolla ainakin voi korjata generaattoreita. Ei sillä voi kukkeen sapo, kun ei oo. No. Tässä voi sanoa ottaa protektia, mutta mä en viitti tässä kohtaa, kun mä oon tota... Vähän niinku... Ollut koulutus häkissä, että... Laura, että sinä olet nössö. Kestä vitun generaattoria. Asinoi joku. Tää on Huntersia. Mut oikeesti. Rapperi on tossa. Mä tiesin, että se käy tällä, että se tulee mun taakse. Pitää nyt arvata, toi yksi istuu tuolla vaan. Tuu ennä täällä. Mä oon tässä, se näkee aurat. Kun se potkuja se ei generaattori, joo mä en juokse kyllä tonne asti tota avaamaan ansaa. Ja siellä olikin nämä trapperi paikalla jo. Kyllä me ihan hyvin ollaan saatu generaattorit tehtyä. Ei sitä voi sanoa. Mun pitäis varmaan healla hakea toi tuolta, mutta... Luulen, että joku muu hakee sen kyllä. Mä en oo generaattorilla päässyt oikein istumaan, niin olisi kiva välillä siinäkin ollut. Varsinkin, kun en halua juosta ansoihin! Se kaatu tuolla. Mä voin ton mennä hakemaan, jos ei juokse ansaan. Tossa on ollut ansa, se on se, minkä mä avasin alussa. Petto jännittää... Jännittää... Ah, se menti hakemaan ja... No, luonnot ei hiiltä. Ah, siinä oli ansa. Se oli jo... Avattu. Kulje. Moi. Ei täällä ketään oo. Juu, kävele sä siitä ja näytä, et onks tuota. Juu, siellä on generaattori. That's what I thought. Rekkerässä. Miten helvetis tää rekkerässä? Käviks se killeri potkimassa tätä tai jotain? Voi saatana, kaksan häkissä. No mä luotasin, että siellä lähempänä jotain muitakin kuin me. Me ollaan vittu toisella puolella karttaa. Melkein. Oh. Oi vitun Leoni, kattokaa nyt noita Leon pelaajia. Ihan niinku oikeesti. Ja sit mulle tulee skillsetki, kun mä päästän irti silleen 5/5. Okei.
Siis ihan täysin Leonin pikahan toi oli, ei sille vaan voi mitään. Pilleri ei vissiin tänne hajuuta, niin mä oon siinä. Kommit! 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 Just näin. Mä kuolen nyt. Mä sattuu. Ai se ylehty tohon asti. Okei. Okay. Mä olin ihan varma, että se nostaa kirveen niinku... Kuka noi tekee? Noin. Huntressa. Ha, Leoni tuli paikalle. Tuu he alas siitä. Tuu, mennään siihen. Onks siinä ansi? Nää ansi. Minä olen mediikki, miksen minä saa healata? Ei jumalauta. Minä haluan pisteitä kanssa. Voi! Oh my god, kattokaa nyt tätäkin kaveria vittu. Miten voi olla noin käsi? Oh my fucking god. Me tullaan mut ottaa perseen aika pahasti. Me ei saada vikaakin ikinä valmiiksi. Me oltais voitu, mutta tuntuu, että nää kaverien skillitaso laski tässä. Samalla kuin geneet väheni. Eiku mitä? Mä nyt pelasin tätä Huntressia vasta ihan päin perse. Tosin se vaan... Minä haluan välillä unhuukata, perkele. Tuolla on gene, mitä ei oo tehty. Oh my god! Paitsi että... Missä se on? Onko olla genellä? Vittu! Et sä nyt vuosta tänne. Ei tässä muuten, mutta... Mä pelottaa, että sä laittanut ansoja tonne. Ei, en mä oo täällä! Mä oon täällä. Et laita siihen ansaa. On huijaamista. Laita siihen ansaa. Hunter, se tulee kohta ja tuhoaa. Siis mä en oikeesti ymmärrä, miten sä voit pelata näin. Juu, heitä mua ansalla. Eiku mitä? Hop hop! Oh-oh, aurat näkyy. Not good. Not good. Hei! Bruh! Not like that. Don't do that. Tässä on ansa. Tässä on ansa. Ehkä keneen. Not funny guys. Not funny. Onks tässä ansa? On kiinni. Sä sinä laitat siihen. Tuu, moi. Minä Ivan. Olen aikeensa häipyä koko ajan. Tän tuolla ovella. Uskaltaako se avata sitä, vai onko se ihan paskat housus? Eikö se meni sinne ovelle se killeri? Voi vittu saatana perkele helvetti. Oh well. Opetti se Huntressin puoliossa. Oh man. Et sä tiedät, mä oon täällä. Paitsi et sä tiedät. Tää! Miten tää näki mut? Ei siinä näkynyt edes auraa tai mitään. Toi oli aika kusetus. Oh, juhu! Kyllä! Ihan varmasti osui. No vittu varmasti osui. Onkohan tossa toi? Kaverit. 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 Kaverit! Ah, kuseessa. Ah. Kaverit! Ah, täällä on trapperi. Ah, kuseessa. Ah, sillä on palle. Siinä on aamassa. Ei vittu, siis miten toi näki mut? Ei siihen tullu aurankuvaa eikä mitään, mä oon ihan varma siitä. No ei siinä kuus pääse pihalle, mut vähän kyllä mietityttää sen. Näkikö se mun pään ihan oikeesti sieltä vittu? Mä olisin voinut päästä ehkä pihalle, jos mä olisin juossut sen exitille, missä trapperi oli. Mulla olisi ollut ihan pieni ina chanssi päästä pihalle sillä, että se ei olisi tajunnut, että mä oon siinä. Mut ei voi mitään. Skill issue! Joo, siitä pääsi enemmän pihalle, mitä mä ajattelin. Mä pelkäsin ensin, että kun siellä on se yksikäinen jäljellä, että me ei saada oikeasti tehtyä sitä, mutta jumalauta, siellä oikeasti jotkut kovat kaverit teki sen kenen valmiiksi.
tai jonkun, kenen mä noista pikkuikonista saa mitään selvä. Joo. Eikä siinä semmoista sitten. Mennään sitten seuraavaan matsiin. No niin, ollaan menossa sitten, sitten toiseen killerin matsiin ja meillä on Huntressin kaverina. Mä en oikeastaan niinku The Raid ja Huntress ei oikein sovi yhteen, koska Huntressilla on se lullaby, mutta katsotaan nopeasti nää tän skillit. Eli täällä on tosiaan semmoinen team skilli täällä Raidilla, että kun kaveri on, eli Huntress tässä tapauksessa 16 metrin päässä musta, niin hän saa undetectable statuksen myös. Ja sitten täällä on myös nopeampi unkloakkaus ja kloakkaus ja nopeampi liikkumispiidi kuin hän kloaket. Ja kaikilla killereillä mun mielestä yleisesti on just tämä, että kun sä menet chaseen, niin suurin vuoden aura näkyy 5 sekuntia, tai kunnes toinen killeri on siinä lähellä 16 metrin etäisyydellä tai lähempänä. Ja sitten on killer skilli, eli kun sä potkaset generaattoria, niin kaikki suurinvuodet, jotka on siinä 20 metrin läheisyydellä, tai siis sen lähempänä, niin paljastuu 5 sekunniksi, ja sitten toi generaattorin regression rate on 200% tai speedi. No, toivotaan nyt, että tästä tulee jotain, koska mua oikeasti pelottaa. Tää on kuitenkin mulla on huono kokemus tosta Raid ja Huntress-komposta. Siihen on ihan syy niin kuin mä just sanoin sen, että se lullaby ei mun mielestäni mene piiloon. Että kyllä mä haluaisin kaveriksi tosiaan sen Ilbilin tai Trapperin tai Nursen esimerkiksi. Tai no ainoat vaihtoehdot oikeastaan tällä hetkellä. No, katsotaan miten tää menee. Mä varmaan osaan roolini tehdä, mun pitää jakaa painetta, aivan kuten Freight jakaa hit and run tyylillä ja kommittaa chaseihin, mitkä ei vie liikaa aikaa. Mut se riippuu myös tän kaverin tasosta, että kuinka taitava tai heittelee kirveitä. Mind gameamaan. Let's go. Sä et pysy mun tahdissani, niin mun on pakko valitettavasti mennä yksin. Ensimmäinen palletti pois, ei sittenkään. Menikö sä kyy? Voi. Ja tässä on sinne muuten mennä vahtiin noita generaattoreita. Okei, täällä ei ole ensimmäistä vielä tullut. Täällä tekee joku. Ei? Mikä juttu? Missä porukat on? Missä porukat on? What? En nyt täältä voinut aloittaa meidän vierestä. No, täytyy mennä keneille. Tutkitaan lisää kenejä. Kohta siellä tulee varmaan 3-2 kenejä valmiiksi sen takia vaan, kun siellä tuli yksi ainakin. Mä oon pahoillani, että mä en ottanut ilmasta. Ja me häiritsee surveja. Mä sen tiesit äsken enää. Joo, kaveri, jota blokkia edes. Se on ihan hemmetin hyvä meikäläiselle. Joo, mä en oikein tiedä, mitä mä sanoisin tosta Huntressista vielä se. Ei se mikään huono, ei se mikään huono. Ehkä vaan kommentti vähän väärässä paikassa, tai en mä tiedä. Mä nyt yritän lisää tutkia näitä. Täällä on joku. Moro. No, siellä tulee generaattori valmiiksi. Mä tekee heti tuolla generaattori. Toi yksi on tuolla kuulomassa näemme seisomassa. Seisomassa istumassa. Tänäpäs näin hän potkaisin kotoa. Mihin se meni?
Okei. Okay. No, otetaan nyt sut kiinni, kun sä oot siinä, paitsi että siellä on palletti. No oikein. Ah. Oh my god, tää pelaa ihan vituun alusta, mä en saisi kommittaa tää. Kaada se palletti, kaada se palletti, kaada se palletti. Ai saatana, mä en yrittänyt tota. Mun täytyy mennä ihan vitun nopeasti takas generaattoreille. Vitun nopeasti. Mä oon häirinyt niitä nytten tässä. Tuo mä en voi jättää yksin. Mä potkasen toki ne ja tuun sun perään ihan just. Okei, okay, tuolla on toi. Yks. Mitä se tekee? Mä en tiedä mitä sä yrität tehdä, mutta yritykseksi jää jos yritetään. Mä en anna armoa tässäkään modissa, koska tässä on ihan vitusti porukkaa. Ja oikeesti, jos sä annat tässä armoa, niin se saattaa kostautua. Ei tässä ole vitsi. Okei, toi tekee tuolla puolella generaattori. Ah, sinä kuuli, että mä tulin. Okei. Okay. Ai, se ei se kuulukka. Tää? Ei se kuulukka, kun mä tulin vai? Hyvää työtä, hyvää työtä. No ei se kuulu. Mä palaan tonne, katsomaan mikä tilanne siellä. Kolme geneä! Nyt tekee puolilla generaattoreita selkeästi. Nyt ne he alaa. Ah, sit sä juokset seinää päin. Voi osata käyttää noita. Mä voin, lähden kyllä sun perään, kyllä mä nyt ainakin yritän saada. Aha, mitä se on laatikko? Joo, joo. Mä tiedän, että tää on huono idea tehdä näin, mutta kokeillaan nyt. Ihan otetaan riski. Oh no! Et sä enää mennykkä siitä ikkunasta? Kaveri oli luuli olevansa kovaakin. En mä mennyt siihen. Se, mä voitin sen mindgame yksinkertaisesti. Mindgameit on just tollasia. En kuule kenenkään ääntä kylläkään täältä, mutta mennään nyt katsomaan, onks täällä. Tuolla on toi yksi. Tässä mun menee jeesaamaan sitä, koska toi Jack on paha paikka. Toi on just parasta, kun sä pääsit pokkaamaan tolleen reittinä. Ei ne survit ehdi reagoimaan siihen. Ne on hialannut kaikki takas, nyt on paha tilanne. Pitää mennä takas keneille. Ja vitun nopeasti. Okei. Okay. Mihin mahtais mennä seuraavaksi? Musta tuntuu, että ne tekee 300 generaattoreita. Ei ketään semmoista leikkiä, että mä en nähnyt sua. Ai, sä haluat. Ah, mä en tullut ulos ruokasta. Mä ajattelin, että toi kaataa sen. Tai siis heittää häkki. Mä menin tonne säkkiin. On vähän huono paikka kyllä. Pakotan sen käyttämään. Tai no. Sen palletin. Mä en ollut lähelläkään mielestä. Mä mieluummin teen tolleen, koska mä haluan, että tuo palletti lähtee tai se ottaa isku vastaan. Kannattaa pelata tolleen mieluummin. Kai sä ymmärrät, että mä näin sun nauran kyllä. Mä sun palletti sen. Mä tiedän, että sä kaadat sen. Okei, mun pitäis palata generaattoreille. Voi vittu majumis. Täytyy katsoa generaattorit. Okei, okay, eli takaisin säkille siis. Arvasin, täällä on 20. Ei vittu, ei osu. Oh my fucking. Mä tiedän, että sä oot siellä. Teidän pitäis varmaan pelata killeriin myös. Mä tiedän, että yksi oli tuolla. Saatko jäädä tänne kulmalle jonnekin. Musta tuntuu, että se ei jäänyt sinne. Toi tulee takas paitolle. No.
ole. Jaa. Ja hyvä, kun se löi sitä ja mä otin sen sylin samaan aikaan silleen. Tää on se rekryssä edelleen. Okei, tää Huntressi osasi aika hyvin asiansa, koska tää sai hyvin painettua jaettua. Selkeästi, mutta meillä on vielä voitettu, että täytyy silti pelata vielä. Kunnolla. Jaa, sä oot siellä. Moro. Käytät sä sen palletin? Et vissiin. Ah, sulla on kaveri siellä. Tehdäänpä näin. Tehdään näin. Kiitos. Kupla hyötyä periaatteessa. Se menee tonne. Onkohan tää liian suuri riski pelata tälleen? No, ei näemmä. Se meni ihan hyvin. Nyt äkkiä säkille katsomaan tilanne. Siellä on tilannetta sinne. Ne on taas mennyt sinne. 4 survi jäljellä. Pallettia ei ole enää siinä, joten tiedät, mitä se tarkoittaa. Se on aika varma osuma. Aika varma teko. Ah, se ei voi rekrysata enää. Tossa ei ole pallettia vissiin enää, se käytettiin. Kaveri, sulla ei ole Dead Harpia tässä pelimuodossa. Ja ihan vain tiedoksesi. Jaa, nyt tulee häksy. Jonnekin. Kuuliks mä häksin ääni? En mä tiedä. Mä kuulin ominen varmaan. Omien. Mä en oo surveja nähnyt vielä, joten... Helvetissä. Ah, täällä on yksi. Mun mielestä ne on välillä tosi lähellä toisiansa. Ah, tossa on, se on suljettu. Yksi on suljettu jo. Yksi on vielä auki jossain. Täytyy yrittää itseasiassa. Tai mun mielestä... Mun mielestä niitä on. 3. Mä en tiedä, onko se aina. Mä oon noin 3 niitä meinaan sulkenut. Mä en kyllä tiedä, missä yksit olis. No joo, ei sillä ole merkitystä. Voitettiin. Joo. Kyllä mä olisin mennyt auttaan tota kaveri heti, jos mä olisin löytänyt hatsin, mutta mä en löytänyt sitä viimeistä. Mä en tiedä, minkä mukaan ne oikein spavnaa, koska mä oon niitä... Siis mä oon ennenkin yrittänyt löytää sitä viimeistä, enkä mä oon vaan löytänyt sitä. Mut 3 mä oon niitä sulkenut. Maksimissa. Ja sit sen jälkeen alkoi toi endgame. Joo. Hän osas pelata. Selkeästi tarpeeksi hyvin, että me saatiin painetta aika. Se näytti yhdessä kohdassa meidän aika pahalta, kun siellä on se 3 vai 2 geneä poppaa samaan aikaan melkein. Mä olisin että oi perse. No, mut peli vaikenee surveilla sitten, kun ne geneet vähenee. Se on vaan totta ihan. Mä tein ainakin, mä en nyt voi hänen puolestansa puhua muuta kuin sen verran, että mä huomasin, että hän sai hyvin kaatoja siellä, mutta mä tein aika pitkälti voitava, niin mä patrollasin kenejä niin kuin reitin kuuluu patrollata, koska sulla ei ole mitään kauhean kummosta poweria chaseaamiseen. Se yllättäminen on se reitin vahvuus. Sä saat sen yhden osuman mahdollisesti, niin kuin tyyliin ilmaiseksi, ellei siinä nyt ole jotain tuommoista sprintburstia ja mokaat sen takia, niin kuin mä mokasin. Mä en osun siihen aadaan. Joo, se oli hauska matsi. Tulos oli vähän erilainen kuin ensimmäisessä matsissa tai siinä hillbilly-matsissa, johtuen siitä, että killeri valinnoi sitä yksinkertaisesti. Pelaa killeriä, mitä osaa pelata, niin asiat menee ehkä parempaan suuntaan. Ja niille, jotka eivät siis tiedä, niin jos en olisi valinnut pyramidheadia mainikseni, niin olisin maininnut reittiä, mutta reitti on aika heikko. Reitti on hauska, mutta suht heikko. Ja pyramidhead on aika vahva, ja se on myös hauska. Mutta reitti on vaan oikeastaan hauska. Joten, mennäänpä sitten tuohon vimoiseen survivorimatsiin.
Ei kai siinä sitten, kun muuta kuin vikaan matsiin, ja tällä kertaa mä sain otettua escapist, niin kun, tai escapist, miten se nyt äännetäänkään, kun ei täällä ole tota, maksimimäärää niitä, niin tuossa nyt näkyy noin vielä, mä noista mainitsin aikaisemmin, mutta näytän nyt ne teille nopeasti. Ei tässä mitään sen ihmeellisempää oikeastaan ole näytettävä. Jokainen voi katsoa itse tarkkaan sitten, mitä mikäkin tekee. Tässä videossa ei ole tarkoitus esitellä ja käydä kaikkea läpi sillä yksityiskohtaisesti. Mä kävin läpi vain, jos oli niin sanotusti aikaa. Ja en tiedä, osaanko pelata tämän kanssa, tämän roolin kanssa, mutta en ole sellainen kävelijätyyppi niin sanotusti, niin saattaa olla aika paljon cooldownissa tuo sprint bursti. Tai mikä onkaan. Ja minähän en tunnetusti pelaa Windows of Opportunityllä edes, joten tää on mulle vähän erilainen kokemus. Ei mua haittaa, vaikka tässä pelimoodissa mulla olisi se, koska tässä nyt kaikki, mitä mä voin tehdä periaatteessa, on luupata. Kun tässä ei ole perkkejä, ja luupaus on silloin parasta, jos näin voi sanoa. Sielläpä näkyy paljon keltaista. Tapahtuuko kaikki tässä samassa kartassa aina? Tämä on melkein sama. Tai tämä on sama. Jep, hillbilly ja... Oh-oh. Ai niin, tässä on X-hausti. Wraithi. Meille tulee pahat paikat nyt. Siellä on Wraithi ja Hillbilly. Tästä voi tulla hyvin lyhyt matsi. Jos ne pelaa yhdessä. Mä mieluiten menen spreadaamaan generaattoreille tälle. Mä en nyt halua avata sillä arkkuja oikeastaan. Mä toivon, että ne ei pelaa yhdessä. Koska se on aika jaiks. Siis mä en ole varma, oliko se Wraithi. Mun mielestä se oli Wraithi. On se Wraithi. Nyt se näkyy tuolla. No. Ainakin tästä escapeitista on vähän jotain hyötyä. Escapeist. En mä sen äänsin äsken. Escapeist. Täällä ollaan vissiin aika paljon piilossa, koska me ollaan ainoat, ketkä tekee generaattoreita. Oikeesti! Ajattelit sä just generaattorista? Niinku tässä näkee, että ei täällä mitään MMRää oo tässä pelimuodissa. Mä pelaan tavallista modia, niin eihän niinku... Ihan rehellisesti sanottuna, niin... Älä blokkaa mua. Niin tota... Ei siellä kaverit räjättele tälle skill-generaattoreille. Mihinköhän seuraamaan joutunut? No... Te voitte mun puolesta. Piti mainita, niin on tossa toi viimeinen skilli vielä, mutta sitä mä en näyttänyt. Mä en muista, mitä se sisältää. Se oli sitten, kun sä oot jotain, sit kun sä oot deathhookissa, niin sä pystyt ainakin healaamaan itses. Okei, mä tuun hakeen sut. Mä en nyt halua juosta. Voi jumalauta. Olisin halunnut säästää sen. Tealataan nyt. No, noi skillerit ei kovin paljon ole aikaiseksi saanut, rehellisesti sanottuna, mutta ei ole kyllä survitka. Kyllä, lähtekää nyt karkkiin. Ai, juoksin suoraan sitä päin. Toi on just se paha kohta. Missä se reitti oli? Mä saan toisella puolella karkkaa okay. Tuolla on palletti, mennään sinne. Tää ei oo kyllä kovin hyvä nuoren. Luutti. Aha, okei, okay. Eli se luovutti vissiin, koska... Koska? Olin liian paha selkeästikin. No, mä en tekee tätä generaattoria. Mä nyt tässä mitään laatikoita olla tukkimaan, niin sit yleensä tuu mitään, mitä mä tarvin. Ja sieltä voi tulla meidari, sit sieltä voi tulla toi... Mulla on medaari, voitko sä käyttää sen mohu? Mä veikkaan, sä oot käyttänyt sen jo itseäsi. Ei se käytä ainakaan medaaria meikäläisen. Ollaan tehty yks kene.
Tää vittua. No ei noilla kyllä montaa koukkua, kolme. Tai siis häkkiä. Mutta silti. Aa, se oli melkein täynnä, okei, se on ehkä... Tai joku healannut tai... Toi sai mun mielestä Spinkburstin kanssa toi kaveri kai. Tää on kyllä kieltämättä tää escapist ihan hyvä. Mä en oikeastaan saa ääntää tätä escapist. Escapist! Tekin sille. Jos haluaa tällaista varovaista pelaamista. No säkillä nyt meni aseet päin vittua kylläkin. Olisin halunnut mennä sitä ikkunasta myös. En tiennyt mihin suuntaan olisin halunnut mennä. Mutta ainakin voi sanoa, että on erilainen matsi oli mitä se ensimmäinen suurin matsi. Tässä on huomattavasti hitaammin tullut mun mielestä generaattorit. Ja nämä killerit kyllä, ne ei ole kauheasti saanut mitään aikaa, mutta vähän tuntuu, että ne on jotain kavereita, jotka on samantasoisia. Samantasoisia kavereita. Ja reitti ei ole mun kanssa ollut seisessä kertaakaan vielä. Ne on pelannut mun mielestä, hupsista, ne on pelannut mun mielestä yhdessä vähän liian... Liian vähän, jos näin voisi. Okei, siellä on molemmat. Okei, se näkyy mun aura. Okei, mun täytyy päästä palletilta ihan vitun nopeasti. Musta tuntuu, että ne molemmat on kohta täällä. For real. Mä en nyt arvasi koskaan tolleen, mutta... Eipä noin kuitenkin. Oh. Ah, se tulee tänne se... Oh fuck, ei. Se jatkaa tota. Näkee mun aura. Ei näkää, pistiin. Ai. Mä nyt viittis tota... Mä viittis kävelläkö tonne generaattorille, mutta... Se on täällä edelleen. Okei. Okei. Eihän tää ole tämän näkön. Vaan se reitti vaan ei tule. Mihin suuntaan se mahtuu mennä edes? Se voi oikeesti tulla ihan mistä vaan, vaikka se meni tonne suuntaan. 0 häkkiä by the way. Mun pitäis... ehkä mä nostan sen vaan. Oh. Nopeet nostut ja... se on ovella jo. Mä menen tohon palletille ääni. Voisitko sä avata sen exitin? Miks mä 99 tää? Mä ainakin avaan ove. Helatkaa. Miks et sä hiala? Mä en tajua minkä takia... Kattokaa tätä Fengiä. Hyvä esimerkki huonosta tiimikaverista. Hänen täytyy juosta mun sivuun, eikä taakse, koska killeri voi tulla lyömään mua. Reitti voi tulla sieltä, kaataa mut, jne. Hän pelaa kyllä todella hylmästi tuo. Tossa on mitään järkeä, se meni tonne hakemaan. Mun pitäis... okei, toi oli vähän häröön näköinen. Toi oli ton ihan oma vika, se olisi päässyt tänne exitille jo. Mut jumalauta, se ei tullut. Toi, niin kuin näitte, toi oli ihan täysin oma vika. Se kaveri lähti juoksemaan meitä päin. Ja se vitun killeri ei ollut ihan sen perseessä edes kiinni vielä. Se olisi pitänyt vaan juosta pihalle, mutta hän maksoi nyt hinnan siitä, kun pelasi tolle. Täysin oma syy. Täysin oma syy. Toi oli yksi ylimääräinen tappo noille ihan turhaa. Mutta... Joo, mä en sitä Fengiä ymmärrä oikein, että miksi hän piti juosta mun sivuun. Tai... tolleen.
Mä yritin nimenomaan, juoksin sen takia pidemmälle, että se niin kuin tajuaisi tulla niin suojelemaan mua sinne puolelle, mistä se killeri voi hyökätä mun kimppuun. Ettei siinä käy sillä lailla, että hän jättää healaamisen kesken ja lähtee vaan ulos ja meikäläinen kaatuu maahan tyyliin. Ei tosta pake on paennut. Minä, 2, 3 kuollut. Tästä olisi päässyt paljon, kun musta tuntuu oikeesti, että tästä olisi voinut päästä useampi pihalle. Mutta mä oon ihan tyytyväinen tähän tulokseen, koska kaikki ainakaan kuolla, sanotaan näin. Tää perheilee vähän tossa vielä lisää. Mikä se näistä olika? Buh. Tulee toi Junahi, joka vähän Mighty Undertaker, joka vähän taisi peräseellä lopussa. Vai? En mä tiedä. Joku voi selittää mulle, mikä hänen ideansa oli tossa, koska mä en ymmärrä sitä. Niinku, se ovi oli jo auki. Me avattiin se vittu aikoja sitten jo. Sitten se kääntyi meihin päin, sinne nurkalle, ja sitten se reitti vaan tuli sieltä. Jos pääsi ulos muuta. Niin kun, jos hän ajatteli, että me healataan hänet siinä, niin pakko sanoa, että oli kyllä nyt niin noobimaisesti ajateltu. Että jos hän ei halunnut paeta, niin se oli ihan hyvä ratkaisu. Ei kai sitä, ei kai siinä tietenkin. Mut joo, mielenkiintoiset nimet näillä kavereilla, killereillä. Rav, Gerd, Saler ja Sadanone, jos näillä ei ole kavereita, niin ihmettele. Mut joo, se oli ihan hyvä viimeinen matsi. Pääsin tällä kertaa jopa ulos. Ekassakin matsissa pääsin melkein ulos siinä survimatsissa, mutta en sitten päässytkö. Muuten loopit olisi hyvät loopaukset. Tässä ei oikein ollut loopausta tässä matsissa juurikaan. Oli vähän tylsiä, kun killerit jätti. Mut hei. Mä kiitän, kun katsoitte tämän videon. Tosi paljon kiitoksia, jos haksoitte katsoa tähän asti tämän 2v8 spesiaalivideon, niin sanotusti. Mut joo, nähdään joku muu videon parissa. Se on moro!